Tässä siis Jussi Väänänen ja Katja Koukkula. Oli tunnetta ja tummuutta, kun Apokalyptika sahaili sellojaa siinä Metallica sävelmin. Sirpa, mitäs kieliä sellostasi tää helisytteli, tää äsken nähty esitys? Ei tuu merkkiä, kun ei löyty merkkiä tähän hätään. No, kun ei merkit täällä ei ole sellaisia merkkejä, niin kuin mä haluaisin. Sä voit tehdä omat. Mutta niin, hienoja harmonisia käsien liikkeitä, vartalon liikkeitä ja yhteisiä. Ja sitten teillä näkyy liikekielessä semmoinen mahtavasti yhteinen visio siitä, mitä te haette. Koreografiallisesti tämä mun mielestä näyttää siltä, että tämä on osa nauhaa. Eli tässä ei ole oikein alkua eikä loppua, että se jää vaivaamaan. Ja sitten Aira, onko alkua tai loppua sun arviossa? Se alkoi ja loppui, joo. Tämä oli uutta Katjaa, mä haluan näin tätä puolta. Siinä ei kosiskeltu, siinä ei mielistelty. Se oli hurjaa. Siis siinä oli mustat vaatteet ja dramaattinen sellomusiikki ja voimakas tulkinta. Ei kosiskelua, mutta vaikutti mahtavuudellaan. S tuli sieltä ja alkuuntakin tulossa S. Mites tää? Joo, erityisesti pata S. Pata S menee. Koska mä oon tässä nyt niin kuulevinaan ja näkevinään uuden, nuoremman sukupolven uusi versio suomalaisesta melankoliasta sekä musiikin että tanssin kautta. Ja mua miellyttää se, että me ollaan pääsemässä eroon niistä vanhoista tuskista. Tai tavasta kuvata niitä. Niin. Uusia tuskia saadaan tilaustuksen näköisesti tähän maahan, mutta toi, mitä täällä on meidän sydämen oma? Sydän, joo, koska mun mielestä se oli erittäin selkeä alku ja vielä selkeämpi loppu, ja se, että pystyy 90 sekunnissa kertomaan tuommoisen tarinan, on taas kerran huikeeta. Ja se tämmöisenä tanssinopettajana, joka jankuttaa oppilaille jatkuvasti, missä se plie on ja missä se keskustasta lähtevä liike, niin mun mielestä on mahtava nähdä se, että te osoittaa semmoista tanssijuutta, mikä tässä salissa ei kukaan ole vielä osoittanut, että siellä on monta tekniikkaa hallussa, ja sitten ne menee kauniisti limittäin. Tämä oli huikeeta. Plus se, että Suomi ei ole vain joulupukkeja ja poroja, vaan siis nimenomaan tätä. Mun mielestä siinä on paljon optimismia ja vahvuutta siinä tuskassa. Ehkä johtuu vähän sitä, mitä kaikkea ympärillä on tapahtunut omassa elämässä. Tämä kosketti tosi paljon. Ihan loistavaa. Iso sydän. Teidän pitää lähteä Lontooseen. No niin. Kiitoksia. Mitäs arvioitte? Ymmärsikö tuomarit teidän esitystä lainkaan vai menikö ihan ohi? Ymmärsin varmaan, kun ne noin. Kyllä mä uskon, että ne ymmärsi. Me ollaan samalla aaltopituudella. Mitä sä arvioit? Ymmärsin vallan hyvin. Että oikein, no, hienoja kommentteja.
Kiitoksia kaikille. Kiitos. Ja kiitoksia teille. Hieno esitys. Jussi ja Katja, suuri kiitos. Kiitos. Ja.